Se on Mikipoi täällä taas, moi. Käykää tilaa tänne tiipko Ellytra joku. Ja mä pelaan tänään siis maajoukkueella, NHL-joukkueella ja liigajoukkueella. Otan tästä eka tosta noin ja voi tosta noin täältä. Joo, ja mennään laukomaan. Ja mä otan täältä maalivahin ohjauksen päälle, että mä saan vähän vaikeutettua tätä. Katsotaan. Ja Ellutra tulee tekemään niin hyvää kontenttia. Musta tuntuu, että mä vedän tänään nopeita. Mennään vaan suoraan. Ai vittu. No veikkatkaa tässä välissä, kumpi tän voittaa. Carolina vai Colorado Avalanche? Ja käykää tilaa myös John VD, Mikko, Honeypuck, se että voi pelannut siitä selvitä. Sen vastaajana on IT. Oi, sinne! Jei. Mikko Rantanen. Ei Rantanen. Rantasen ei ole ollut tällä kauan hyvä kapteeni. Ja sitten niistä, että jos haluaa tehdä yhteisvideon mukaan, laittakaa kommentteja. Musta tuntuu, että mä vedän vaan tänään tän kankkariottelun. Joo, mä tain on kolmas tuntia. Musta meni tänne kaksi tuntia, joo. Peli. No, uusi. Oulun Kärpät vastaa Mikkeliä. No sen takia, koska mä kenkaan äsken. Ellu joku. Se on jos mä sanon väärin nimen, mutta mä sanon nyt se on Ellutra. Kävi katsoa sen video, niin me kysyttiin, että kuka liikkaa sen. Sä sanot Kärpät ja mä sanon joku, että menetään näin. Ja ei oteta mua. Ville Leskinen ei saa Jesper Pitulainen. Pitulainen haki tonne oikeeseen alakulmaan. Sitä Rasmus Kupari. Ei saa. Ottakaa mulla tämän nopeat stop. Joo, sitten sieltä tuli. Musta äsken ei tullut mulla. Joo, ottakaa hetki vielä. Tässä olisi mulla. Mulla oli tossa. Kristoff pitää ja Ville Leskinen. No kuka on Ville Leskinen? Oliko nyt Ville? Mä en muista nyt kuka tää on. Leskinen. Yhteen. Hei mä kuvaan video. Sori, se oli mun velini. Yes, Aston. Jussi ei olekaan. Sori nyt vaan, mun veli tulee tuolla häiriköimään. Ei se mitään. Laita joku rit. Henri Nipponen. Ei, tää polkkaa. Kirpas
heet niet Oscar. Ja, Osama. Ik noem hem Oscar, En nog niet meer kan hier. Ja, Walter, je had daar kan je. Ook als me ook kan je. Dat komt hier. Hakan. Ja, ik ben kwijt, het is mest. Mä kertoo tästä seuraavaan, mä kerron tänään toisen videon, ja se mulle kertoo faktaa, mitä tässä kävi siinä pelissä. No Lasse Kukkonen vei tämän, ja ei, kapteeni Kukkonen. Ei, tää tulee aika hienosti. Oi, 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 hakee sieltä niin kuuluu. Sulla oli. Ja Heponiemi. Ja Heponiemi rankais jukureita pahasti. Ei, Jani, siitä on oikein ei näytä mitään. Ja viimeiseen, mutta ei vähäisimpään. Majukkue Suomi vastaan. Kadadaa! Ei, se on Suomi vastaan Ruotsi, koska Suomi-Ruotsi on tullut. Tää lyö vielä kerta. Majukkue meni vähän. Kuinka oli tää pohjoinen? Lai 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 lai. Eiku voitaiskin vetää jokaa. Kun siis Ruotsille joo. Vedäpä noin joo. Siis ei silleen mitenkään tahtoa suhittaa, mutta ne on vetänyt noin. Mä niitä käynyt pitkä aikaa. Vedäkin noin. Tämä video on kestänyt jo 7 minuuttia. Sori, tää nyt jotenkin te ette näe, mutta tää on varmaan edessä tukkaan. Sitten joo, ei kiinni. Kommentoikaa myös juotteko kahvia, mä juon. Sitten Patrick Laine. Ja Laine! Mitään kun... Ja Satsla käy. Ei mennä. Joo. Raskuttaa toinen. Ei, kuka se oli? Parkka. Ja Haga. Haga. Ei. Ja Aleksi Parkka. Kiina Puttila voittaa. Kuukon. Nyt Suomella on paikka tehdä voitto. Lehti. Menis nyt. Ei Norja esittää maalia. Tai kukaan kova. Nyt on, nyt ei ole kova. Ei ole. Ja Suomi vie tämän voitto. Eli 1-2 voitettiin, mutta se oli Mikebo tässä. Se on sitten voi voi!